Kotka tulee jälleen. Kellereen. Äijälä. Alvan peräti ensiksi 1-0 sitten hetkeä myöhemmin saa Anttilainen yhteen ja tästä varmasti KTP saa uutta viimeisessä. Mutta peli jatkuu ja Varkaan ja Almakin pääsee Ropsin 1-0 johtoon. Ala siis 267 ottelua. Laitaa Koroselle, mutta mainosti liukuu pallo Astridille. Ei saa vaan helppoa palloa haltuunsa, sitten puolustaan hyvä katko. Ja Kuningas ja vasema tullaan. Ja siellä on Kelleri vastassa Kuningas. Kotkan puottelut jälleen pitkää palloa puoleen kenttään. Kurvorovic kehuttuu siitä sivurajalta tuon tilanteen jälkeen. Nyt kuitenkin jälleen fokusia tähän otteluun. Sitten pitkä pystyy, mutta ilman tulosta toistaiseksi. 53 minuuttia pelattu. Valosta 0-0 käteen. Molemmat saa. Ja Stadiolainen. Pystyy purkamaan nämä iekkoon nyt. Salosen edestä. Toinen hyvä hyökkäyksen paikka, mutta sitten kun syöttö tulee, niin siellä ei tarpeeksi herralkivi. 71 Kaljuha Eriksson ja 9 Muurinen vastassa Aspereen. Mainiossa se paikassa menettää Koteen pallo. Siinä yritetään tumppunat, mutta lyö seuraava laitetta moottorista sisään. Syöttö on kuitenkin huonoa, väliin pääsee Kellereen. Vähän toisen puoleen alkuun. Eriksson.
pallon pois. Tarvittaessa joku pieniin vaikeuksiin. Siihen pääsee Heitti pelaajan väliin. Ilveksen tämän